Ja niin se kuulkaas on, että nelosjakso lähestyy loppuaan. Tässä on enää viikkaat kierrokset jäljellä, joten lähdetään katsomaan. Kylläpä kyllä, nelosjakso lähestyy loppuaan hurjaa vauhtia ja aivan pian on saatu taas kerran yksi jakso loppuun asti. Mutta ennen sitä olisi vielä 5 kierrosta jäljellä ja viimeksi hän minä jäin 4. oikein mehukkaasti ja tohon kakkospaikalle ei olisi matka eikä mikään ja sehän tässä vähän kiinnostelisi tuo ilmaispaikka. Sanotaanko näin, että kärkeen ei välttämättä ole mitään asiaa, jos ei pienimuotoista ihmettä tapahdu, koska lähes 100 pisteen matka tonne Jussin, mutta kakkospaikka se ainakin otetaan. Me lähdetään kohti seuraavaa pelipäivää. Ja seuraava pelipäivä on täällä. Kaikki 3 hyökkäjääni pelaavat ja palvekapteeniksi siitäkin huolimatta, että Ryan Lashin pelikanssilla olisi Saipa vastassa. Ja eka peli Hamptonissa minulla pelasi Ilveksen Stranski sekä Oula Palve. Ja ensimmäinen maali tuli vasta ottelun puolivälissä ja sen teki kaikista pelaajista Miro Karjalainen. Ja siis oli kyllä mieheltä todella fyysinen paluu, nimittäin siellä sai Ilvesukot olla koko ajan varuillaan, että mistä tää pommikone tulee. Siellä Bauh ja Gregua ainakin koki vähän kovia, kun Karjalainen kävi lanaamassa heidät. Ja sit oli Greguan taklauksenkin jälkeen pikkunen myllyn poikanen siellä ja kaikkea tämmöstä. Mut oli siis kyllä niinku menoa ja meininkiä tässä pelissä. Peli 1-0. Ja tää pelihän oli siis aika lähellä mennä huuruun, koska me Ilvesmiesten pisteitä tarvitsisin nyt enemmän kuin koskaan liigapörssin kannalta. Ja samaan aikaan kun Ilvesukot ei tee mitään, niin peli kans mättää Saipan aivan jäärakon. Ja siellä esim. Pelsupena otti todella isoja pisteitä. Ja tässä kuitenkin Emeli Suomi laittoi pelin tasoihin ja Illu otti tähän Sami Nikun syöttöpisteen. Palve ei valitettavasti mitään. Peli 1-1. Mutta, 3. erän eka peli minuutti. Sieltä pääsee läpiajoon kukapa muukaan kuin my man, Simon Stranski ja kiekkomaaliin. Ja hyvä, tää oli siis henkisesti todella iso ja tärkeä maali. Juuri näin, Simon Stranski, todella iso kiitos tästä maalista ja Ilves johtaa 1-2. Sittenpä voidaankin rulleilla muutama minuutti eteenpäin. Tässä tulee Aleksi Mustosen 2-2 tasoitusmaali. Kimpan kannalta ihan sama. Oli sillä toki palve miinuksilla, mutta siinäpä se. Peli on 2-2. Ja tästäpä päästään suoraan jatkoajalle. Ilves pelasi ylivoimaa ja tässä Glendening vetää ja rannari kimpoaa oikein sopivasti Miro Karjalaisen kautta verkkoon. Ja Ilves voittaa ja kärkipaikalla oleva Jussihan otti muuten Glendeningin maalin kiinni. Eli voitto se vaan varmistuu. GG. Ja hyvät matkustajat, seuraava pysäkki Raksila, Kärpät Lukko. Ja vähämaalinen peli tarkoittaa vähän eri asioita kimppaamme, mutta tässä tulee Kärppien eka maali, sen tekee Maxim Korpimäki, ja mikä maali se onkaan, siis tämmöisellä soolomaalilla liigauran eka maali. Siis eka maali ja tommonen kunnon soolo siihen, ja siis jos miettii vaikka Kärppien pieni Niemi, kun teki silloin viikko vai kaksi sitten ekan liigamaalinsa, niin se oli semmoinen kauhea röökipulla Kimmoken maali, niin tämähän oli täysin sen vastakohta, mutta ei sillä mitään väliä ole, kunhan kiekko menee maaliin, ja onnea maalista, ja se on myös pakko sanoa, että tässä kuvassa ei kyllä Korpimäki näytä yhtään 19-vuotiaalta. Pakkohan tämän on vanhempi olla. Peli 1-0. Ja sittenhän Lukko teki tässä pelissä tämmösen kunnon sekamelskamaalin sieltä jostain karhusen alta. Se kiekko sisään tungetaan ja lopputuloksena oli no goal. Ja Kärppien Karhunen pääsi parin minuutin päähän nolla pelistä, nimittäin Revon One-timer pilaa juhlat ja pelitasoihin noin 2 minuuttia ennen loppua, ja tähän otti Jake Tarmo Reunasen syöttöpisteen, peli 1-1. Ja jatkoajalla oli muuten ihan koominen tilanne Connor Bannamanilla tässä maalin edessä, nimittäin miten et tee tuosta maalia. Okei, ehkä kukaan ei odota, että maalivahti tuolla tavalla itsensä tuosta oudosti ulos pelaa, ja varmasti yllätyksenä tuli Bannamanillekin tuo tilanne, että siinä vaiheessa kun hän katsensa ylös nostaa, niin tajuaa, että ei perkele, siinähän on tyhjä maali edessä, mennä rankkareille. Ja Lukon eka vetäjä Steven Chandrick, kiekko maaliin. Kärppien eka vetäjä Ville Koivunen, tyylikkät kikat ja kiekko maaliin. Lukon toinen vetäjä Morant ja kiekko maaliin. Peli 2-1, Turunen ei maalia, joten Lukolla paikka ratkaista Stenqvist vetämään ja kiekko maaliin. Ja Lukko voittaa tämän ottelun rankkareiden jälkeen. Ja Jake siis oli ainut ukko, joka täältä jotakin otti sen Reunasen syöttöpisteen. Ja miettikääpä sitä, että Lukko 3 rankkaria ja kaikki maalin, tuon aika harvinaista, ja sitten Lappeenrantaan, ja voi, jumalauta taas kerran, mitä täällä tapahtuu. 1-8, ja minullahan pelasi pelikanssin Ryan Lash. Ja pelikanssin eka maali saa pienimuotoisen oksennusrefleksin aikaan, ei sen takia, että Schnarri teki maalin, se on Jussilla ja Aatsilla, se nyt ei tässä kohta kiinnosta juurikaan, vaan se, että Pelsu penaltti Jämseenin ja Carsonin syöttöpisteen, siis molempien pelaajien syöttöpisteen, ja Sanetsio otti myös Carsonin syöttöpisteen.
syöttöpisteen. Ja pitää muistaa, että Pena ja Sanetsiohan on tässä vaiheessa niin kuin kaksi pahinta kilpailijaa, niin sitä kakkospaikasta ei näin. Peli 0-1. Ja Pelsun toinen maali on aika erikoinen, siis Puutio heittää sinne kohti maalia ja sitten tommonen ihme laskeutuva Perhonen, mikä ikinä tuleekaan sieltä. Haatanen hakkaa ribarin sisään ja Snarrihan otti tähän syöttöpisteen ja 1+1 siis Jussille ja Atsille kasassa. Ja Pelsuhan tekee ekan erään kolmannenkin maalin, sen tekee Utunen ja oli muuten Snarri syöttämässä, eli yhteen erään 1+2 Jussille ja Atsille. Jee, yeah, sillä lailla, mikäs tässä, eipä siinä peli 0-3. Mutta, toka erä saa hyvän alun, nimittäin siinä Brückmanni vetää ja ribari tippuu, jonka laittaa sisään Ryan Lash, my man, hyvä, juuri näin. Penaahan minä en tällä maalilla kiinni valitettavasti ota, koska Lassi on silläkin, mutta Sanetsiolla ei ole, eli tämä maali on erittäin hyvä juttu, nimittäin Sanetsiota otan tällä kiinni ja Krallin syöttöpisteen Jussille ja Aatsille, ja niillähän oli siis jo se Snarrin 1+2 tulossa. Ja sitten peli kans 0-5, ja no Snarrihan se oli tässäkin syöttämässä, eli 1+3 siellä kasassa, niin voidaan tässä kohtaa todeta jo, että Jussi varmaan tämän jakson voittaa, mitäpä tässä voit enää vastaan laittaa, ja onneksi ei Sanetsiolla tai Penalla ole Snarria, muuten olisi nimittäin huuru todellista. Peli 0-5. Ja tässä 0-6 peli, ja sit vähän huurun tasoja kovemmalle, koska maalin tekee Patrick Carson, ja sehän on Sanetsiolla ja Penalla, joten tätä maalia ei olisi ikinä saanut tulla. Lassi otti syötön, okei, jes, mutta siitäkin huolimatta mieluummin ehkä koko maalia en olisi edes ottanut, mutta syöttöpiste silti sieltä. Hyvä 0-6. Ja tässä muuten Saipa teki maalin, wow, peli 1-6. Ja tässä pelikanssin 7. maalissa Puutio kävelee kiekon maaliin ja Krallille tuli tähän syöttöpiste, eli 0+2 kasassa hänelläkin ja Jussilla ja Aatsillahan se oli joukkueessaan. Peli siis tässä kohtaa jo 1-7, hienoa. Ja tässä ottelun vika maali 1-8 ja tässä oli Lassi syöttämässä, eli 1+2 Ryan Lashillä, hyvä. Ja normitilanteessahan tämä olisi juhlan paikka suurin piirtein, mutta nyt se ei sitä ole, koska mukana oli myös Carson syöttämässä ja silläkin on 1+2 kasassa. Ja Carson on tällä hetkellä se pelaaja, joka ei niin kuin missään nimessä kaikista pelaajista ei saa tehdä Carson tehoja, joten totta kai se silloin tekee. Peli päättyi 1-8 GG. Ja vika peli Porissa, ja Jukurit voittaa taas. Tuo joukkue ei enää koskaan tule häviämään. Ja Jukureiden ensimmäisen maalin otti Patrick Puistola syöttöpisteen, ja sehän on kapitaanin joukkueessa. Peli 0-1. Ja sittenpä hyppäillään turhien maalien yli, ja tässä tulee Jukureiden kolmas maali, peli 1-3, veto viivasta sisään, ja tähän otti Patrick Puistola taas kerran syöttöpisteen, joten kapitaanille sieltä 0+2, 1-3. Ja sitten 7 minuuttia ne loppua, Ässät kaventaa 2-3, ja voitteko kuvitella, tämän maalin otti Putte kiinni, ja sen teki Aleksi Heimo Salmiin, peli on 2-3. Tästä ei kuitenkaan mene 2 minuuttiakaan, kun Ässien comeback-haaveet murenevat, Jormakalta hyvä ratkaisu, oma hyvä ratkaisu, ja Mihail Kovarčík otti syöttöpisteen, ja se on Jaken joukkuessa, peli 2-4, ja loppuun Linus Nässen kävi laittaa vielä 2-5 tyhjään maaliin, GG-pisteisiin. Ja tässä ne tulevat, ja ai, Pena reppi vähän eroa, koska silloin se saatanan Carsonin joukkuessa, ja tässä on minun joukkueeni, ja Ilveksen, ja Kemiläisen pitäisi alkaa onnistumaan, ne on niinku minun olien korteni tässä, koska Lässillä ja Dastulla en saa enää Penaa kiinni, niin se on käytännössä ihan sama onnistuu vai ei. Toki, Lässi ei ole Sanetsiolla sitten taas, mutta paljon on Ilveksestä ja Kemiläisestä kiinni, eli heiltä vaaditaan onnistumisia. Ja sit tuolla alempanakin Aatsi otti ihan hyvin pisteitä, 67, mutta kattokaapa kärkeä. Jussi taas kerran, 102. Siis ihan oikeasti, tää jakso on ollut suoranaista dominanssia siltä. Siis aiemmat jaksot lähestulkoon joka kerta tainnut siellä jumpona olla, ja nyt sitten tämmönen performanssi tähän väliin, niin on kyllä kovaa toimintaa Jussilta. Ja siellähän oli Lässi, Kraali, Glendening ja Snarri, ja siis nopealla laskulla, jos ei nyt ihan pahasti vihkoon mennyt, niin 9 tehopistettä tuli yhdestä pelistä pelkästään Pelsu-ukoilla, että semmoista. Ja siis kuten sanoin, niin tää jakso on ollut Jussilta aivan mielipuolinen, ja tästä lähdetään itse tavoittelemaan nyt sitä kakkospaikkaa edelleenkin, ja sitten YouTube-kimppa. Ja täällä tuli ihan muutamia hyviä onnistumisia, ja aloitetaan heti tosta kärkipaikalta, 61 pistettä, ei tästä tule mitään, ja Lässi, Ikonen ja Kraali, ja siis kolmella pelaajalla kun otat yli 60 pistettä, niin mikäpä siinä varmasti kelpaa, ja Krallilla varsinkin aika mojova 34 pistettä. Ja Kraalihan löytyi myös esimerkiksi 15 paikan Benkku Proolta, siellä mies komeilee ja Puistolaltakin pari syöttöpistettä ja kokonaissaldo 54 pinnaa. Ja sitten shoutoutti tuohon 7 paikalle lentävä Kalakuukko, nimittäin 47 pistettä otettiin siellä, mutta minkä mies sieltä löytyi? Siellähän skorat
katsottiin tuo Nathan Schnarrin 4 tehopisteen sekoiluja, siis 41 pistettä antakaa minullekin, yhdellä pelaajalla todella kova tulos, eipä siinä. Ja sitten eniten pisteitä ottanut joukkueen nelospaikan HC Persauki. Ja hyvät naiset ja herrat, 68 pistettä Suomi, Lässi ja Kraali. Ja pelsuukot kyllä tällä hetkellä trendaa kovasti, kun pisteitä tulee oikealta ja vasemmalta melkeinpä joka pelissä. Ja 68 pistettä siis ja nousu tuohon nelospaikalle. Oikein hyvä, oikein hyvä. Ja nyt kohti seuraavaa pelipäivää. Ja uusi pelipäivä on jälleen kerran käsillämme. Kaikki muut paitsi Lässi ja Kallevaris pelaavat ja Valtteri Kemiläinen kapteeniksi. Ja 3 matsia tarjottiin tällä kierroksella ja eka pelihän oli Kuopiossa, Kalpa kohtasi Jypin. Ja kotijoukkue tekee ekan maalin ja se tulee vasta toka erässä. Tässä Vehviläisellä kiekko, ei mitään hätää, kunnes yhtäkkiä onkin hätää, nimittäin tuo syöttö osuu suoraan Kantneriin ja siitä tippuu Mäenpäälle, joka laittaa kiekon maalin ja Putte sekä Illuotti ilmaisen maalin Mäenpäälle ja Kantnerin syötön otti Jake, peli 1-0. Ja myöhemmin Kalpa ylivoimalla, Kantner nyt voi painaa sitten jarrua ja vetää vähän happea välissä, nimittäin mies tekee tästä maalin ja ei ollut 2 minuuttia tosta edellisestä maalista ja nytten on 1+1 miehellä kasassa. Jake kiittää, peli on 2-0. Ja vika erässä Kalpa ylivoimaa ja tuli tämäkin maali ylivoimalla kuten tuo edellinenkin. Siinä nimittäin Simon Taipaleen rannelaukaus puhuu ja peli on 3-0 ja Mäenpää otti tähänkin syöttöpisteen, eli 0+2 on Illulla ja Putella hänellä kasassa, peli 3-0. Ja sitten 4 minuuttia ennen loppua Jyp aloittaa comebackin Jere Lassila 3-1 ja sitten noin 2 minuuttia ennen loppua Jere Lassila 3-2, mutta liian myöhään alkoi tää comeback ja maalit ei vaikuta pörssiin, mutta joka tapauksessa Kalpa voitti siis 3-2 GG. Ja toka peli Kouvolassa, minulla pelasi Dastu, Stranski sekä Palve ja pelissä tuli 8 maalia, joten nyt olisi mahdollisuuksia pisteisiin. Ja heti pelin alussa Sami Niku antaa melkoisen harhaa syötön ja Levi Aaltonen rokottelee tästä ja Dastu otti plussaa, mutta siinä oikeastaan kaikki, peli 1-0. Tästä ei kuitenkaan mene minuuttiakaan, kun Ilvekseltä tulee välitön kuitti. Siinä Suomi irtaantuu omasta ukostaan ja tarjoaa Nymanille loistopaikan ja kiekko maaliin. Putte ja kapitaani otti Nymanin maalin ja Illu otti Sami Nikun syöttöpisteen ja pelihän on 1-1, eli aika paljon maaleja, aika paljon pisteitä tuli meidän kimppamme tästä maalista. Ja toisen erän alussa Ilves iskee jälleen melkoinen namuttelu Suomi Mäntykivelle, Mäntykivi Nymanille ja siitä aika helppo laittaa kiekko maaliin. Itekin ukko näyttää siellä, että come on, tehkää tämä nyt vähän vaikeammaksi. Ja Putte ja kapitaanihan otti toisen maalin tästä Jani Nymanilla ja peli on 1-2. Ja ottelun puolivälissä Ilves karkaa jo 2 maalin johtoon siinä Glendeningiltä aika priimaluokan tarjoilu ja Samu Bau kauden 2. maali. Ja peli siis 1-3 ja kärkipaikan Jussihan otti tämän syötön kiinni. Ai niin, ja Dastuhan otti miinusta, sitä ei saa unohtaa. Ja sitten Ilves ylivoimaa, Joona Ikonen purkeroi kiekon ja Otto Pajanen on irti ja kattokaa mikä kuti, aikaa hyvä rannari ja tähän otti muuten Stranski miinusta, hyvä ylivoima, peli on 2-3. Mutta hei, Dastu otti siinä kuitenkin plussaa ja tässä peli tarjoaa Koditekille ja Koditek laittaa pelin 2-4 ja Illu otti pelin syötön, mutta se mitä tuossa ei näkynyt oli Simon Stranskin syöttöpiste maimään, tässä näin, kiekko ristikulmaan, jonka jälkeen peli antaa Koditekille ja kiekko maaliin, joten Stranski syöttöpiste ja tällä hetkellä nämä Ilvesmiesten tehopisteet on kultaakin arvokkaampia, joten kiitos Simon Stranski, peli 2-4. Ja lopussa tapahtuu lisää hyviä asioita, nimittäin tämä veto tässä näin osuu Oula Palveisen matkalla ja sitten Jani Nyman sen jälkeen viimeistelee tyhjän maalin hattutemppunsa, joten Oula Palves syöttöpiste, yeah boy! Mutta okei, oli siellä Dastu miinuksilla, niitä ei tarvita, mutta Oula Palves syöttöpiste ja hattutemppu Nymanille täyten ja sehän oli siis kapitaanilla ja Putella joukkueessaan, peli on 2-5. Ai niin, ja Dastuhan totta kai otti miinusta siihen ja sitten loppuun vielä vikalla minuutilla täysin turha 3-5 kavennus Otto Paajaselta, ei mitään vaikutusta maalilla pörssiimme ja Ilves siis voittaa 3-5 ja iteltä tuli 2 syöttöpistettä täältä, enemmänkin olisi ehkä voinut toivoa, mutta on se nyt tyhjääkin parempi, GG. Ja vika peli, Tappara TPS, minulla pelasi Valtteri Kemiläinen. Ja ensimmäisen maalinhan tekee Tappara, koska TPS hän teki 0 maalia ja tässä Liedeksen tarjoilu ja Camper vetää
pistää one-timerin sisään, ja siis kattokaa, tuo mies tuulettaa, se nosti kädet ylös. Mitä on tämä? En ole varmaan ikinä nähnyt, että se noin toimisi, ja siis tämän maalin jälkeen se vielä hymyili vaihtopenkillä. Voitteko kuvitella? Kattokaa noin, kädet ylös, uskomatonta, ei vaikutusta pörssiin. Ja myöhemmin näkö ärässä, ässät lisää johtoaan. Mikkähän vittuun ässät? Mistä tuo edes tuli? Siis Tappara tuplaa johtonsa. Tämä maali oli myös osastoa, ihan sama sen teki Otto Sompi, ja peli on 2-0. Ja sitten tämä peli näytti ihan siedettävältä, kunnes sen loppuun saatiin vielä kunnon huuruosuma, koska tyhjään maaliin 3-0 Otto Leskinen, ja penalla on Otto Leskinen, ja tällä hetkellä Pena ei saa ottaa pisteitä, ei niinku missään nimessä, kuka tahansa muu paitsi Pena, koska Pena on tällä hetkellä pahin vastustaja, jos minä haluan siihen kakkospaikalle. Toki on siinä Sanetsiokin, mutta kun sillä ei ole fucking Otto Leskistä joukkuessaan, ja no, en tiedä, peli päättyi 3-0, mennään pisteisiin. Ja tässä ne tulevat, otin 20 pistettä ja nousu kolmanneksi, wow, ja Pena otti yhden pisteen enemmän, ja nää olisi iskun paikkoja, nää kierrokset, koska Pelsu kun ei pelaa, ja Penallahan on siis melkein koko joukkue täynnä pelikanssia, ja silloin kun Pelsu ei pelaa, niin pitäisi iskeä kovasti esimerkiksi noilla Ilvesukoilla ja Kemiläisellä, mutta kun ei osu, niin ei osu. Okei, tulihan sieltä syöttöpisteet Stranskilta ja Palvelta molemmilta, et ei nyt sinänsä voi valittaa, mutta ei tää nyt silti riitäkään, että no, kolmantena tässä ollaan kuitenkin. Ja eniten pisteitä otti kutospaikalle noussut Putteemme 57, ja täällähän oli siis tämä Nymanin hat-trick, ja mäen päältä ihan kelpo ilta, ja muut ukot ei sitten oikein onnistunutkaan, eli käytännössä kahdella ukolla tuli tuo 57 lähestulkoon kokonaan, ja eipä siinä, 57 ja kuudennelle paikalle, ja sitten YouTube-kimppa. Ja täällähän tuli ihan muutama hyvä piste, oli niinku yli 50, sit oli yli 60kin, ja paras otti yli 70, ja eka shoutoutti 12 paikan VHC, 50 pinnaa, mutta mikä tästä tekee erikoista, niin täällä on Ilvestä aivan järkyttävä määrä, mutta ei ole Nymania, outs, nimittäin hattu, Temppu Nyman, mutta joo, siis on aika Ilves-pitoinen porukka, pakko myöntää, ja tuota noin, 50 pinnaa. Ja sitten kolmospaikalle noussu Saispa HCkin otti 66 pistettä, eli aika hyvä pistepotti, ja kuten näette, niin Ilvestähän täälläkin on aika paljon. Ja sitten shoutouttimme sijalle 16 HC Jompe Pro, koska Jani Nymanin hattu temppu. Ja itse asiassa on muuten Superlasse Lappalainen, jumalauta, tuo mies on harvinainen näky nykyään, siis tuo on legenda. Joskus Lasse Lappalainen johdatteli minut koko kauden voittoon ja siinä samassa muutamaan jaksovoittoon yhden kauden aikana. Mikähän kausi? Olisiko ollut 22? En muista edes mikä kausi oli, mutta siis Lasse Lappalainen, never forget. Ja sitten kakkospaikalle noussut Maria Kukkula ja Jani Nyman ja hattu temppu, yllätys yllätys. Ja sitten tuosta 11 paikalta HC Kunnarit otti 68 pistettä, se on muuten toiseksi eniten ja ei ollut kaukana, että olisi ollut eniten pisteitä tältä kierrokselta. Ja täällähän on Jani Nyman ja hattutemppu once again, ja miettikääpä näitä Ilveksen viime aikojen hattutemppuja. Vasta oli Joona Ikonen, sitten tuli Oula Palve, kiitos Palve siitä, ja nyt Jani Nyman, siis 3 hattutemppua Ilveksellä ihan vähälle aikaa, todella kovaa actionia. Ja sitten eniten pisteitä, 8 paikan puput, nimittäin 71 pistettä, ja täältähän löytyi Christian Heljangon 0 peli TPS vastaan, ja sitten oli tuo Leskisen maali tyhjään maaliin, ja Palve my man, syöttöpiste, ja Kantnerin 1+1, ja 71 pistettä, todella hyvä tuos, ja tämmösiä tuloksia minä itsekin tarvitsisin, jotta voisin haastaa sen perkeleen Penan siitä kakkospaikasta, mutta ehkä se tulee seuraavalla kierroksella, mene ja tiedä, mutta 71 pinnaa, ja taistelu käy kovana kohti seuraavaa pelipäivää. Ja sehän on muuten uuden pelipäivän aika, ja kokonaista 2 jääkiekkoilijaa pelaa, Lash ja Dastu, ja kapteeniksi Dastu. Ja 2 matsin kierros, eka peli Mikkelissä, Jukurit voittaa 7-1. Ja maaleja on taas semmonen kasa, että katsotaan tärkeimmältä. Ja tässä Batna siirtää kiekon, se menee Norchaterin lapaan, joka rannaroi sen sisään. Ja Batna otti siis syöttöpisteen, ja sehän on Sanetsion joukkuessa. Ja välissä painettiin muutama maali, ja tässä Kovarcik laittaa pelin 4-1, ja ei se tuon vaikeampaa ole. Tuut vaan ja teet maalin. Mihail Kovarcik siis teki maalin, ja sehän on Jaken joukkuessa, ja peli 4-1. Ja Jukureiden
viides maali ylivoimalla, sen tekee maalin edestä Oskar Spatnam, eli 1+1 siellä kasassa Sanetsiolla, ja nämä on kyllä pahoja kolauksia sen minun kakkospaikka haaveeni kannalta, ja Puistolan syöttöpiste kapitaanille, peli 5-1, voi voi. Ja Kerho siis sai kunnon kylvetyksen, kun Jukurit lopulta voitti pelin peräti 7-1, GG. Ja toinen peli Lahdessa, minulla pelasi Lässi ja KK on Dastu. Ja KK teki eka maalin heti ottelun alussa aivan sama, ja tän jälkeen Penan Jämseeniltä pikkusooloilut. Siellä mies kynäilee itsensä maalin eteen ja sitten vielä me ribarit hakkaa sisään ja ihan hieno maali, mutta Pena otti tän siis tän Jämseenin maalin kiinni ja tätä ei kyllä olisi mielellään saanut tulla, mutta se tuli. Peli on 1-1. Ja KK on johtomaali. Tässä Pelsu purkeroi kiekon, jonka jälkeen Tardif laittaa sen verkkoon ja tässähän oli siis Tardif maalintekijänä, se on Putella ja Ilomäki ja Koblisek syöttämässä ja ne molemmat löytyvät myös kimpastamme Ilomäki Aatsilta ja Koblisek on Illulla sekä Hirvosella, mutta nää ei onneksi hirveästi haittaa ja pelihän on 1-2. Ja pelikanssin tasoitusmaalin 2-2 takatolpalta tekee Ryan Lash, my man, hyvä, mutta valitettavasti en edelleenkään saa Penaa Lashillä kiinni ja Sanetsiota otan kyllä kiinni, mutta kun Carson otti syöttöpisteen tähän ja sekin on Penalla ja oli muuten Dastu näissä molemmissa pelikanssin maaleissa miinuksilla tosiaan. Ja Lässihän oli KK:n ekassa maalissa miinuksilla, eli joka ukot on aina, tai omat ukkoni joka maalissa miinuksilla, mutta ei se mitään, kun Lässi teki maalin. Ja heti toisen erän alkuun, Koblisek maalin edestä, ja 1+1 täyteen, ja sehän oli siis Illulla sekä Hirvosella, peli 2-3. Mutta, Pelsu YV vain muutama minuuttia myöhemmin, Lässin mestariluokan tarjoilu, ja Schnarrilta hyvä veto, ja Lässi 1+1 täyteen, kiitos, Schnarrin maali Jussille sekä Aatsille, mutta kaikista maailman pelaajista kakkossyötön otti Patrick Carson ja sehän on siis Sanetsiolla ja Penalla, ei näin, peli 3-3. Ja sen jälkeen aiemmin maalin tehnyt Ben Tardif otti ulos ajon tästä poikittaisesta mailasta, joten Putelle ropisee vähän miinuspisteitä eteenpäin. Ja tän jälkeen alkoi Lars Brückman Show, kiekko Lashille, my man, hän jakaa sen Enlundille ja hän jatkaa sen Brückmanille ja Brückman laittaa kiekon maaliin, joten Ryan Lash 1+2 täyteen, oikein hyvä. Ja pelihän on jo 4-3 pelikanssille. Ja about 5 minuuttia myöhemmin Pelsu YV jauhaa jälleen kiekko Lars Brückmanille ja todella tyylikäs nosto siitä etuyläisestä sisään. Ei vaikutusta pörssiin ja peli on 5-3. Ja pelikanssin 6-3 maaliin otti syötön Filip Kral ja sehän on kärkipaikan Jussilla sekä Aatsilla. Ja peli siis jo 6-3. Ja 10 minuuttia ennen loppua Pelsu käy vielä laittaa 7. maalin ja tylyt lukemat taululle. Lash tarjoilee maailman 1+3 täyteen ja Lars Brückman hattu temppu täyteen, mutta siis Lashi 1+3, huhhuh, ja normitilanteessahan tämä olisi todellinen juhla, mutta nyt se on melkein se ja sama, mutta ja se muuten pitää vielä sanoa, että Dastu 4. miinus tähän peliin, tähän maaliin, siis -4, ja olipa hyvä, että laitoin Dastuun kapteeniksi enkä Ryan Lashia, koska 1+3, mutta joo, loppulukemat 7-3, peli kans voittaa pisteisiin. Ja tässä tulevat pisteet, otin 19 pistettä, oh my god, ja siis Lässi olisi pitänyt kapteeniksi laittaa, vaikka ei se nyt mitään massiivista eroa olisi tuonut tilanteeseen, mutta enemmän se on aina silti, ja oltiin vielä Sanetsion ja kapitaanin kanssa Discordissa, kun painettiin vähän Warzonea, niin kysyin, että kun mä laitan kapteeniksi, kapitan sanoi, laita Lässi, minä vastasin, en helvetissä, kun laitan Dastuun, ja lopputulos näkyy tässä. Mut joo, 19 pistettä, ei mikään kovin hyvä tulos, ottaen huomioon, että pelaaja teki vielä 1+3, ja silti näin vähän pisteitä. Mutta joo, sepä siitä, Pena repi taas eroa, ja kakkospaikka näyttää koko ajan olevan kauempana ja kauempana, tää nyt ei ihan ole niin edennyt, mitä olisin halunnut, ehkä, mutta sitten eniten pisteitä Jussi taas kerran, mikä yllätys. Siellä oli pelikanssia todella paljon Lashi, Snarri ja Kraali, ja siis 55 pinnaa ja melkein 1000 pistettä kasassa. Huhhuh, mennään YouTube-kimppaan. Ja tässä ovat YouTube-kimpan pisteet, ja nyt mennään 2 noston taktiikalla, ja ennen sitä pitää sanoa se, että todella monessa eri joukkuessa oli Ryan Lashin 4 tehopisteen ilta, eli onnea teille kaikille, jolla Lashi oli, mutta lopultahan sitten ei kuitenkaan niin kovin mega paljoa pisteitä sillä Lässilläkään tullut, ja nyt en eka nosto, se on 12 paikan VHC, nimittäin -7 pistettä, ja siinä nyt ei sille ole mitään, mutta tää muistuttaa minua vähän siitä tilanteesta, kun aikaisemmin tällä kaudella itselläni Kalle Varis tuli vähän odottamattakin maalille, ja -1 sieltä ropisi, eli I feel you, tiedän tämän tunteen, ja Kalle Varis taisi 6 maalia silloin päästä
päästään, jos en ihan väärin muista. 3-0 vaihdettiin maalille ja Jyppihän paino koko pelissä 9 maalia, mutta joo, vähän unlucky on tämä niin sanotusti. Ja sitten toinen nosto, se on eniten pisteitä, 55 pistettä kakkospaikalle noussut HC Pers auki, ja täällähän on meidän kimppamme Jussin tavoin kraalia ja lässiä, ja sit oli Otto suunnilta onnistumiset, ja tuo Dastuun miinus oli kyllä vähän harmillinen homma, mutta ei se aina onnistu, mutta 55 pinnaa ja kakkospaikalle, taistelu käy kovana, mennään kohti seuraavaa pelipäivää. Ja toka vika pelipäivä, nyt vaaditaan onnistumisia, ja tätä onnistumista lähdetään hakemaan 3 miehen voimin, molemmat Ilvekset sekä Kemiläinen ja Kemiläinen kapteeniksi. Ja sehän on 3 ottelun kierros, eka peli Lappeenrannassa, Saipa Kalpa. Ja eka maali tuli eka erään aikamme loppupuolella, siinä Jonne Tammela saa kiekon ja mies laittaa sen verkkoon. Hyvä peli 1-0 ja se on pakko sanoa, että mitä on ensi jakson alkua alustavasti katsellut, niin saatan ottaa siis ihan legit Jonne Tammelan tai Naukkarisen jommankumman joukkueeseen, niin en vielä tiedä, mutta jompikumpi saattaa Saipan ukoista tulla ja nämä mustat paidat on Saipalla todella hienot, peli 1-0. Ja ottelun puoliväli Kalpa ylivoimaan, siinä Mäenpää pelaa ruotsalaiselle ja hän vetää kiekon maaliin ja peli on 1-1 valitettavasti ja tähän hän otti Mäenpään syötön Illu sekä Putte ja Jake otti Kantnerin syöttöpisteen, peli 1-1. Ja sitten puoli minuuttia ennen ottelun loppua, puoli minuuttia, siellä Saipanukolla menee mailla poikki ja Kantneri pääsee läpi ja tekee voittomaali, siis ei jumalauta, ei ole niinku tuuri kanssa Saipan puolella ja Jakelle Kantnerin maali ja siis no aivan röökistä paskaa, mutta sanotaan näin, että ehkä Kalpa tarvitsee niitä pisteitä tällä hetkellä enemmän kuin Lappeenrannan Saipa loppupeleissä, että ei siinä onnea Kalpa voitosta ja tuota eteenpäin. Ja sitten Poriin, minulla pelasi Valtteri Kemiläinen. Ja eka maali tuli jo 5 minuutin kohdalla sinne. Kemiläinen heittää kiekon, se menee ohi ja kimpua päätylankista Puhakalle ja kiekko maaliin, joten Valtteri Kemiläinen syöttöpiste, iso syöttöpiste. Kiitos Valtteri Kemiläinen ja Puhakan maali Hanskille. Ja peli on siis 0-1 ja Valtteri Kemiläinen syöttöpiste. Ja Tapparan toisen maalin tekee Taylor Matson, eli Mr. Matsonille liigauran eka maali, onnea maalista, peli 2-0. Ja Ässien 1-2 kavennusmaalin tekee Jan-Mikael Järvinen, ja oli kyllä siis aivan järkyttävän hyvä tuo veto, mistä lähtien se on tommosia harrastanut, yleensä se vaan syöttelee, mutta peli 1-2 ihan sama pörssin kannalta tämä osuma. Ja sitten on kiekkoomme velimatti Vittasmäellä, syöttö viivaan Kemiläiselle ja one-timer menee sisään. Jumalauta, tekikö mies maalin? Ei tehnyt, kun siellä olisi saatana Levitsi Mailoinen välissä. Okei, ilman tuota ohjaustahan ei välttämättä olisi maaliakaan tullut, että siinä mielessä syöttöpisteeseen pitää olla tyytyväinen ja olenkin tyytyväinen. Nimittäin Kemiläinen 0+2 todella isoja syöttöpisteitä taistelussa Penaa vastaan. Valitettavasti Levitsi on 4 eri joukkuessa ja yksi näistä joukkueista on Sanetsio, joka hänkin on aika paha kilpailija tällä hetkellä. Mutta Kemiläinen 0+2, oikein hyvä. Ja tässä Ässien 2-3 kavennusmaaliin, käytännössä yhtä tyhjän kanssa, peli 2-3. Ja tässä tulee Tapparan 4. maali, peli siis 2-4, ja maalintekijänä on jumalauta Otto Leskinen, oliko pakko? Tämähän on siis Penalla joukkuessa, ja nyt aika suuri osa tavallaan syötiin pois niistä Kemiläisen pisteistä, jotka olin saanut jo kasaan. Ei niitä nyt kokonaan saa kuitattua tällä yhdellä maalilla, mutta suuren osan kuitenkin, kun pakki saa niin paljon syötöstä, anteeksi maalista pisteitä. Peli 2-4. Ja about 5 minuuttia ennen loppua, Ässät ylivoimalla kaventi vielä 3-4, mutta eipä riitä valitettavasti comebackiin tämä ja tota noin, niin GG, Tappara voitti. Ja vika peli Tampereella, minulla pelasi Stranski ja Oula Palve. Ja mä alussa Ville Koivunen epäonnistui pilkusta ja sitten Kärpäthän meni tässä 0-3 johtoon ja tässä 2-0 maalissa en muuten tiedä mitä Freeman tekee, vähän purkeroituun kiekon kanssa ja peli 0-2, mutta niin Kärpät meni 0-3 johtoon ja näiden 3 maalin aikana Stranski otti -1 ja Palve otti -2, oikein hyvä, hienoa. Ja Ilveshän teki ekan maalin vasta vika erässä, 13 minuuttia oli peliä jäljellä, siinä Rautaselta aivan maaginen passi toiselle puolelle, josta Päkkilä laittaa kiekon maaliin ja Nikuhan otti syöttöpisteen ja se on Illun joukkuessa, peli 1-3. Ja peli on alle 4 minuuttia jäljellä, kun Päkkilän Illan toinen maali näkee päivän valonsa ja oli tommonen NR-mies-tyyppinen veto tohon sivulle ja laukaus pakin jaloista. Ok, ehkä se oli hidastettu NR-mies, mut silti, ja Stranski otti plussaa ja peli on 2-3. Ja lopussa Ilves ilman maalivahtia, Palve pelaa keskelle, Suomi ei oikein saa vetoa aikaan, mutta Ikonen lyö irtokiekot sisään ja Oula Palve syöttöpiste ja peli on 3-3 ja viimeisen
erän sulaminen on tosi asia Kärppien kohdilla ja palve siis vielä kerran syöttöpiste. Peli on 3-3 ja Ilvekseltä todella uskomaton comeback. Mennään jatkoajalle. Ja jatkoajalla Kärpät sai ylivoimaa. Siinä aikansa Turunen kiekkoa leipoo, kunnes syöttää sen Kemppaiselle ja Kemppainen saa aika rauhassa hakata siinä kiekkoa sisään, kunnes se lopulta meneekin sisään. Ja Kärpäthän voitti pelin ja puolustaja Koiviston syöttöpiste Aatsille GG-pisteisiin. Ja tässä ne tulevat ja kattokaa, Jake on jostain kaikessa hiljaisuudessa hiipinyt peleille mukaan aivan huomaamatta ja minä tipuin alaspäin, kun piti päästä tuonne ylöspäin. Ei näin. Ja tässä minun joukkueeni ja Kemiläinen oikein hyvä ja sanotaanko näin, että Ilves jälleen kerran jättää hieman toivomisen varaa, niin kuin aika usein tämän jakson aikana on käynytkin, mutta ei voi mitään, otin siis 37 pistettä. Ja eniten pisteitä otti joku muu kuin Jussi, voitteko tätä uskoa, ja se on minun alapuolelle noussut Hanski, nimittäin 67 pistettä, ja täällähän on hyvin tapparapitoinen jengi, ja ollut itse asiassa pidemmän aikaakin, kun Hanskillahan loppui vaihdot aika hyvissä ajoin, mutta joo, Kemiläinen levitsi Puhakka ja Sisonsikin oli, mutta tehoja ei sieltä tullut, ja 67 pistettä. Ja tämmönen asetelma siis ennen viimeistä kierrosta nelosjakson osalta, ja taitaa olla eka kerta tämän kauden aikana, kun on molemmissa päissä kärjessä sekä jumpopäässä näin selvät erot, että Hirvonen nyt todennäköisesti on jumpo ja Jussi todennäköisesti voittaa, kun nuo erot on tuommoista 100 pistettä ja niin edelleen, mutta joo, nyt YouTube-kimppa ja siellä on jännättävää. Ja tässä tulevat pisteet, ja siis sanotaan näin, että pistemäärien puolestahan tää nyt ei mitään suurta juhlaa ollut, mutta kattokaapa kärkeä, alapallo otti 45 pinnaa ja nousi kakkospaikalla ja yhden pisteen ero kärkeen, yksi piste, ja tässä on vasemmalla alapallo ja oikealla ei tästä tule mitään, eli kakkonen ja ykkönen vierekkään ja siis ei ole kuin yksi sama pelaaja, siis vaan yksi sama pelaaja, eli tulee kyllä todella jännän vika kierros ja onhan siinä alempanakin monta muuta himokasta joukkuetta tulossa ja himoitsemassa tuota kärkipaikkaa niin sanotusti. Ja ennen vikaa kierrosta tottakai eniten pisteitä ottanut joukkue, se on kutospaikalle noussut Puput, 52 pinnaa, siellä oli palveen syöttö, Heljangon voittopeli, Leskisen maali ja Kantnerin onnistumiset Saipaa vastaan ja 52 pistettä ja siis näistä asetelmista lähdemme kohti viimeistä pelikierrosta, joten mennään. Ja vika pelipäivä on täällä ja 4 pelaajaa pelaa, koska Ryan Lass ei ole kokoonpanossa. Hienoa. Toisaalta samapa tuo ja Kemiläinen kapteeniksi. Ja loppuun vielä täysi kierros, eka peli Hämeenlinnassa, Tappara voittaa, katsotaan tästä pelistä 2 maalia. Ja ensimmäinen on kerhon 1-1 tasoitusmaali, koska sen tekee Axel Skinnari ja oli liiga-uran eka maali. Ja kattokaa vielä mikä maali, siis kunnon taistelumaali, todella tyylikästä, peli meni siis tässä kohtaa 1-1. Ja toinen maali, mikä saa ruutuaikaa, on kerhon 2-2 tasoitus, nimittäin sama mies asialla, Axel Skinnari, samaan peliin siis liigauran eka ja toka maali, paljon onnea maaleista, ja mitä muuta mainittavaa tästä pelistä, niin Tappara teki 4 maalia, ja Pena otti Otto Leskisen 0+4, yeah man, ja siis ei niinku mennyt huuruun yhtään tai mitään, GG. Ja seuraava peli Jyväskylässä, ja tää on nopeasti läpi käyty, koska kummankaan joukkueen pelaajia ei oo yhtään kappaletta kimpassamme, mutta hei, katsotaan tää jatkoaikamaali, koska tää oli aika huvittava, nimittäin 5 sekuntia kerkeä jatkoaikaa mennä, siis 5 sekuntia, kun turkulainen tulee sieltä ja laittaa kiekon maaliin, melko nopeaa toimintaa, ja Jyppi voittaa, GG. Ja sehän olisi Kuopion vuoro, Kalpa vastaan IFK, ja pelissä tuli 6 maalia, mutta katsotaan 2 maalia, koska vain 2 maalia pörssimme toi tehopisteitä. Ja tässä tulee Kalpan 2-1 johtomaaliin, siinä kiekko jää IFK-maalin edustalle elämään aika vaarallisesti, ja lopulta Matias Kantner käy sen hakkaamassa sisään, ja jälleen kerran Jake otti Matias Kantnerille maalin, siis oikeasti jälleen kerran, se kyllä viime aikoina on tehnyt aika hyvin tehoja, ja sitten Filip Westerlundin syöttöhän meni Putelle ja Hirvoselle. Ja välissä Raskin kauhea lämäri tasoitti pelin, mutta kun ei riitä, niin ei riitä, nimittäin Kalevan pallolla on sanottavansa rännin kautta kiekko Kantnerille, ja lopultahan Kantner tekee maalin taas kerran, siis taas Kantner maali ja Jakelle Kantnerin maali siis, ja lopultahan ruotsalainen teki vielä pelissä yhden maalin ja se päättyi 4-2 Kalpan voittoon, GG. Ja seuraava peli Kouvolassa, KK vastaan Jukurit ja Jukurit häviää, mitä ihmettä.
Ja eka maalin tekee kotijoukkue KK, sen tekee Teemu Engberg. Ja siis katsokaa tämä Axel Ottosunin jättö. Siis tämähän on aivan mestariluokan jättö. Siis todella huomaamaton sneaki tuommoinen jättö tuohon. Ja Emanuelssonin kakkossyöttö muuten meni hirvoselle. Peli 1-0. Ja Jukureiden tasoitusmaalin tekee Niko Huhtanen. Ja mikä maali se onkaan? Se on jumalauta ilmaveivillä ovista sisään. Sillä lailla juuri näin. Ja kapitaanihan otti tähän Patrick Puistolan syöttöpisteen. Ja peli on 1-1. Ja KK on 2-1 maalin tekee Emil Mulini ja tähän hän otti Emanuelsson illan toisen syöttöpisteensä ja sehän oli hirvosen joukkueessa. Ja KK tekee kolmannen maalinsa ylivoimalla, siinä Dastu pelaa Anderssonille ja hänen one-timerinsa on melko hyvä, sillä sehän menee maaliin ja Dastu siis syöttöpiste, kiitos siitä. Ja Arttu Ilomäen kakkossyöttö hän meni Aatsille, peli 3-1. Ja KK on 4. maali, sen tekee Peter Emanuelsson, hyvä röyhkeä nousu ja veto kohti maalia vähän lirahtaa sisään, mutta ei mitään pois Emanuelssonilta ja miehellä jo 1+2 kasassa ja sehän oli hirvosen joukkueessa ja Ilomäki otti myös syötön eli illan toinen syöttö piste Aatsille sieltä, peli 4-1. Ja Jukureiden 4-2 kavennusmaali on aika huvittava, siinä Larsse läisittää ja kiekko kimpoo toiselle puolelle Ottoville Leppäselle ja tyhjä maali odottaa, kun kukaan ei oikein tiedä missä kiekko menee, ei varsinkaan Nick Malikki ja sitten tyhjä maali vaan sieltä ja Oliver Larssenin syöttöpisteen otti kapitaan, peli siis 4-2. Ja KK teki vielä 5-2 maalin tyhjiin ja sen tekee Peter Emanuelsson siitä Malikin torjunnasta ja 2+2 siis Emanuelsson ja sehän on hirvosella ja sit Putte otti vielä maalivahti Nick Malikin syöttöpisteen ja peli päättyi 5-2 GG. Ja sitten Vaasaan ja minullahan piti pelata täällä lässi, mutta eipä pelannut ja ottelun ekat maalit tuli vasta toka erässä. Sportti pisti 2 aika pikaista maalia ja pelin 2-0. Ja sitten tämä Pelikanssin eka kaventava maali, tässä oli Carson syöttämässä ja sehän on siis edelleenkin Sanetsiolla ja Penalla ja sitten Horkki tasoitti pelin ja sen jälkeen mentiinkin rankkareille, jonka Sport vei nimiinsä ja siis ainut mikä täällä käteen jäi oli tuo Carsonin syöttöpiste Sanetsiolle ja Penalle. GG. Ja toka vika peli Raumalla ja kummastakaan joukkueesta ei taas pelaajia ole, paitsi no Kalle Varis tietenkin, ja itse asiassa Hanskillahan on tämä Lukon versio Kalle Variksesta, eli pelaamaton maalivahti, mutta Lukosta, mutta niitä ei nyt lasketa, ja siis no, mitä tässä nyt sanois, Lukko johti 2 maalilla, mutta Saipa nousi tasoihin, koska he ovat sisukas ja taidokas joukkue, ja sitten harmillisesti Lukko voitti pelin jatkoajalla, ja ai niin, ja tässähän oli Kari Piiroisella aivan kunnon game saverkin jossain välissä, ja niin eipä siinä, ai niin, ja tuo pelihän myös viivästyi sen takia, kun Saipalla oli bussi hajonnut ja sitten Raksilla minulla palasi Palve ja Stranski. Ja ensimmäisen maalin tekee Ilves ja sen tekee Ville Meskanen ja syöttämässä hän oli my man Simon Stranski. Juuri näin, jos ei nyt mitään muuta, niin vaikka sitten koko kauden kisaa ajatellen pisteitä vähän lisää. Juuri näin, peli 0-1. Ja Kärppien 1-1 tasoitusmaali ja samalla heidän ottelun ainoaan maaliin otti Koivisto syöttöpisteen ja sehän on Aatsin joukkueessa ja maalintekijänä toimi Kemppainen. Peli siis 1-1. Ja Ilveksen toinen maali tulee vasta vika erässä. Se tulee ylivoimalla. Asialla on Matias Mäntykivi. Maalilla ei vaikutusta pörssiin, kun Palvekkaan ei valitettavasti tuohon mitään ottanut. Ja vain hetkeä myöhemmin Kärppien ylivoiman burgeroi ja Eetu Päkkilä yksin läpi alivoimalla ja kiekko maaliin, peli 1-3. Ja hyvät naiset ja herrat, tässä tulee tämän jakson viimeinen maali, sen tekee Ilves tyhjä maaliin, Emeli Suomi vippaa kiekon tonne hallin kattoon lähestulkoon ja se tippuu suoraan maaliin ja pakko sanoa, että tää on varmaan hienoin maali, mitä olen tyhjä maaliin nähnyt, jos maalivahtien maaleja ei lasketa. Ja Oula Palve otti syöttöpisteen, eli sain tämänkin jakson päätettyä jopa tehopisteeseen, wow. Wow. Ilves voittaa 1-4 ja nyt on pisteiden aika. Ja tässä ne tulevat. Ja kyllä, Jussi on voittanut jakson numero 4, joten ei kun isot onnittelut sinne, tällä hetkellä itse asiassa Skotlantiin asti. Ja Hirvonen jäi jumboksi, eli tuplamaksu paikalle, ja Pena otti ilmaispaikan, eli kakkossijan, onnea siitäkin, ja Jussi vielä kerran onnea. Ja itse jäin 4. tämän jakson osalta, ja olen tyytyväinen, koska varsinkin nuo 2 edellistä jaksoa oli semmoista tervajuontia, että mukava oli pitkästä aikaa vähän paremminkin pärjätä. Oli siis oikeasti ihan jees jakso, ja Dastu toi vikalta kierrokselta eniten pisteitä ja kokonaissaldoni oli 39 tältä vikalta kiesiltä.
Sen sijaan eniten pisteitä vikaltakiesiltä otti Putte tuosta kutospaikalta 65 pistettä. Täällä oli pari Kalpaa, pari Ilvestä, Kemiläinen ja Nick Malikin Tuhti 26 pistettä. Sillä oli se syöttöpiste muun muassa siellä ja semmoista kivaa ja aika paljon torjuntojakin oli ja 65 pinnaa. Ja siis tässä on nyt vielä kerran tämän jakson Final Standing. Ja sitten olisi YouTube-kimpan vuoro, ja täytyy sanoa, että ikinä en ole noin tiukkaa loppua nähnyt, mitä siellä oli. Se oli aivan hullu, ja nyt ekana julkistetaan voittaja, ja sen jälkeen katsotaan vähän tarkemmin, että mitä siellä oikein kävi. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, oletteko valmiit? Historiallinen ensimmäinen YouTube-kimpan jakso on tullut päätökseen, ja ensimmäisen jakson voittaja on... Puput! Onneksi olkoon, Puput! Ja ei muuta kuin tästä kuva talteen ja taustaa kuvaksi, tai sitten otat vaan talteen ja lähetät kavereillesi ja voit vähän flexata. Siellä on taustalla Pupun kuva, koska joukkue on Puput. Ja sit on Kantner, Leskinen, Jormakka, Palve, Helianko ja Jordan, koska ne olivat viimeisellä kierroksella kyseisessä joukkueessa. Ja tuota noin, ei muuta kuin paljon onnea jaksovoitosta. Ja nyt katsotaanhan sitä pistetilannetta, että mitä siellä oikein kävi. Ja siis nyt kattokaa tuota kärkikolmikkoa, siellä on kolme joukkuetta yhden pisteen erolla toisistaan ja ykkönen ja kakkonen on jumalauta tasapisteissä, niin kuin mitä. Ja jos joku miettii, miten tasapisteissä määräytyy tämä järjestys, niin tämä on Liigapörssin omilta sivuilta tämä ohje. Eli tasapisteissä se voittaa, kummalla on ekana vähiten pelattuja pelipäiviä, mutta molemmilla joukkueilla oli tässä tapauksessa saman verran. Joten sit ruvettiin katsoa sitä, että kummalla on enemmän maaleja. Katoin nuo molemmat joukkueet, molemmilla oli siis sama määrä, 25 maalia tässä jaksossa, aivan käsittämätöntä. Ja se mikä tän ratkaisi oli se, kummalla oli enemmän tähtiä, eli niitä pelin jälkeen jaettavia parhaan pelaajan tähtiä, mitä ikinä, niin Pupuilla oli 29 tähteä ja Saispalla oli 18 tähteä tän jakson aikana, joten tuo oli se mikä ratkaisi tän homman ja ei oo ikinä mennyt näin niin kuin tiukaksi, aivan siis käsittämätöntä. Ja sit se vielä, että kolmaskin joukkue oli pisteen päässä tuossa kolmospaikalla HC Persauki, siis aivan hullua. Ja tässä on esim. Tää HC Persaukisen joukkue. Ja siellähän on Ryan Lash, ja se oli tästä kärkikolmikosta ainut, kellä oli Lässi, ja se ei nyt vaan sattunut pelaamaan tässä vikalla kierroksella, ja miettikääpä kun Lässi olisi pelannut, se olisi aivan pommin varmasti kaksi vaivaista liigapörssipistettä ottanut pelkästään jo sille, että se ilmestyy paikalle, ja voitto olisi tullut vaikkapa Lässillä, mutta se ei vaan nyt pelannut, siis todella huonoa tuuria. Ja sama Saispa HC, siellä on nimittäin tuo Ben Tardif, se ei pelannut, koska se edellisessä pelissä otti sen pelikielon, kun se pisti poikkarin Jordanin kaulaan, niin miettikääpä kun sitä ei olisi vaikka tehnyt Tardif, niin sehän olisi ollut pelaamassa ja melko varmasti yhden liigapörssipisteen ottanut ja sitten olisi Saispa voittanut. Eli siis niin kuin aivan mielipuolista ja ei tämmöistä loppua ei vaan voi käsikirjoittaa, siis ei ole ikinä ollut vastaavaa niin kuin, minun liigapörssiurallani. Ja miettikää, voittajajoukkue Puput oli vielä 5 kierrosta sitten sijalla 10, ja nyt ne niin kuin voitti. Ja ennen vikaa kierrosta itse asiassa se nyt ei tässä näy, mutta Puput oli 6, eli yhden kierroksen aikana tapahtui nousu kutospaikalta kärkeen, ja siis otti 99 pistettä Puput tähän viimeiselle kierrokselle. 99 pistettä vikalle kierrokselle, siis ei niin kuin, tää oli aivan sairas lopetus, ja ei vaan, ei ikinä tuu tämmöstä vastaavaa, ei niin kuin varmasti. Ja tässä välissä vielä kerran onnittelut Pupulle, onnittelut Saispalle hopeasta, onnittelut HC Persaukiselle pronssista ja kiitos kaikille pelaajille, jotka olitte mukana ja kiitos kaikille katsojille ja nyt viimeinen asia on vielä katsaus koko kauden tilanteeseen tuossa meidän toisen kimppamme puolella. Ja tältähän se näyttää, oikeassa laidassa on tuo kokonaispiste, Penalla on 60 eroa nytten ero minuun ja tuota Putte on aivan kiinni minussa ja sen jälkeen on Illuun pieni kaula, mutta toistaiseksi olen ilmas paikalla, eli ihan jees. Mutta voitto totta kai kelpaisi, joten ei kun ensi jaksossa vaan höyry päälle. Ja vielä vikan kerran onnittelut Jussille jaksovoitosta ja onnittelut Pupuille jaksovoitosta. Ota tästä screenshotti talteen, saat kuvasta matkamuiston, että on jakso voitettu. Jos haluat tämän parempilaatuisena jotain muuta kautta, niin laita viestiä, koska YouTubessahan tämä laatu saattaa olla aika paska. En tiedä, mutta onnea ja ei kun valmistautumaan kohti uutta jaksoa ja onnea kaikille tuleviin peleihin hyvästi!